Ootko sä ikinä nähnyt sähköpyörää, missä olisi 2 moottoria? Tänään mulla on testissä Shengilon S600 sähköpyörä, missä tosiaan täältä takalta löytyy moottori, mutta nyt myös poikkeuksellisesti täältä edestä, eturenkaasta, tuolta löytyy kans moottori. Joten tutustutaan tähän sähköpyörään vähän tarkemmin tällä videolla, mutta mä erityisesti haluan vastata tällä videolla siihen kysymykseen, että mitä mahdollisia hyötyjä kuin myös haittoja sähköpyörään tulee, kun siinä on nimenomaan 2 moottoria. Lakiasiat tosiaan tästä alta pois, eli siis Shengmilo lähetetään sähköpyörä mulle ilmaiseksi testiin, mutta siitä huolimatta mä aion siis kertoa ihan mun rehelliset mielipiteet tästä sähköpyörästä. Mutta aloitetaan nyt siis siitä, että mitä ihmeen järkeä on oikeasti asentaa sähköpyörään 2 moottoria. No, yksinkertaisuudessaan vääntö. Nimittäin Shengmilo on tähän sähköpyörään nyt asentanut tonne taakse 80 Nm vääntävän moottorin, mutta ne on myös asentanut tänne eteen saman moottorin. Eli se nyt oikeasti tarkoittaa sitä, että tästä sähköpyörästä lähtee yhteensä 160 Nm vääntöä. Okei? Pyörän paino nousee siinä nyt jonkin verran, eli tämä pyörä painaa sähköpyöräkategoriassa tosi paljon, eli 36 kilogrammaa. Mutta kun sä otat ton väännön määrän huomioon, niin onhan se nyt aika posketon määrä vääntöä ehdottomasti. Ja mä en ole ainakaan onnistunut löytää yhtään ylämäkeä, mitä mä en täällä todella helposti pääsisi. Ja täällä löytyy toi kaasukahvakin, niin mä näytän teille vähän, että miten se oikeasti toimii. 25 kilsaa tunnissa pamahtaa kyllä mittariin. Aika pirun nopea! Ei siinä montaa sekuntia mene. Samaan aikaan kannattaa kyllä olla vähän varovainen. Kuten kuuluu, niin eturengas voi oikeasti vähän menettää pitoa, jos sä et ole varovainen sen kanssa. Suhteellisen jyrkkä ja varsinkin niin jos menee tommosella perus yksimoottorisella sähköpyörällä, niin vauhti kyllä hiipuu tosi paljon. Ja varsinkin jos sä lähtisit paikaltaan tätä vetää, niin se olisi aika tuskaa. Joten helposti kiihtyy. Ei mitään ongelmaa. Eli erityisesti ihmisille, jotka tykkää sähköpyörässään siitä väännön tunteesta ja tehon määrästä, kuten esimerkiksi minä, varmasti voi tykkää tämmöisellä tuplamoottorisella sähköpyörällä ajosta. Mutta siis ihan ylipäätänsä siis, jos sulla on vähän enemmän elopainoa, sulla on joku painavampi reppu mukana ja vaikka sivulaukutkin vielä siihen päälle, niin semmoisen yksimoottorisen sähköpyörän vääntö voi oikeasti alkaa tuntua aneemiselta suoraan sanottuna. Ja ei ehkä välttämättä pääse siinä tilanteessa nauttia ihan niistä kaikista sähköpyörän tarjoamista eduista, joten erityisesti semmoisen tapaukseen niin tämmönen sopii tosi hyvin. Mutta mulla on myös yksi erityistapaus, missä tämmöiset tuplamoottoriset sähköpyörät voittaa kaikki yksimoottoriset sähköpyörät. Ja se on nimittäin peräkärryn vetäminen. Ja se on semmoinen asia, että ei välttämättä tule kovin monelle mieleen, mutta mulla ei ole enää autoa, joten mä päätin ostaa semmosen Carla Cargo peräkärryn. Siinä on maksimikantokapasiteetti 200 kilogrammaa, joten voitte varmaan ymmärtää, että siis 200 kilogramman vetäminen yksimoottorisella sähköpyörällä ei ole ainakaan mun mielestä kovinkaan realistista, ainakaan niitä matkoja, mitä mä teen, joten mun valinta on aina tämmönen tuplamoottorinen sähköpyörä, kun mä lähden sillä vetämään. Ja siis ihan ylipäätänsä siis käytännön muita kohteita, mitä voi vetää, jos sä et välttämättä peräkärryä halua sähköpyörää ostaa, niin on siis lapsikärry. Eli jos te haluatte mennä vaikka jonnekin pyöräretkelle perheen kanssa, mutta sitten perheen pienin ei vielä jaksa pyöräillä niin pitkään tai ei välttämättä osaa vielä pyöräillä, niin helposti lapsikärry tämmöisen perään, niin sä et edes tunne, että siellä perässä edes on mitään. Joten siinäkin mielessä tää on mun mielestä tosi kätevä, mutta on vielä yksi asia, missä tuplamoottorinen sähköpyörä on ihan ylivoimainen, ja se on talviajo. Eli koska sulla on 2 moottoria, jotka vetää, niin aika lailla tää kulkee kuin juna kaikista lumikinoksista läpi. Ja nimenomaan kun sulla eturengaskin vetää siellä, niin vaikka sulla vähän niin kuin takarengas meinaisi nousta silleen vähän tyhjälle, että jos sä menet semmoisten isojen aurauskinosten läpi, niin se voi olla välillä vähän vaikea päästä. Niin tällä menee ihan suoraan läpi, koska siis myös nyt kun on vähän enemmän massaa tuolla eturenkaassa, niin sekin auttaa ylipäätänsä siinä, että mulla ei ole oikeastaan tullut mitään lumijuttuja vastaan, mistä mä en olisi tuplamoottorisella sähköpyörällä oikeastaan edes päässyt. Eli siinä ehdottomasti, mä olin aika yllättynytkin jopa, kuinka paljon paremmin nämä tuplamoottoriset sähköpyörät menee talvella. Se on melkein semmoinen asia, mitä melkein pitää vaan kokea, koska mä olin aika skeptinen ainakin itse aluksi.
Ja siis kans tässä sähköpyörässä, niin tässä on tuumakokoa aika hyvin. Tää on 26 tuuman kokoiset renkaat, vähän leveämpääkin. Niin pelkästään sekin antaa sulle jo vähän semmoista ekstra maavaraa siihen, niin sä pääset kaikki lumijutut helposti yli. Ja musta tuntuu, että siinä oli aika lailla kaikki ne hyvät puolet tämmöisessä tuplamoottorisessa sähköpyörässä. Mutta mitä mahdollisesti heikkoja puolia sitten tämmöisessä sähköpyörässä oikeastaan edes tuleekaan? No, aloitetaan nyt heti ensimmäisenä siitä, että tämä rengaskoko, varsinkin tässä kyseisessä sähköpyörässä, on ongelma. Tämähän on 3 tuumaa leveä rengas, mikä tarkoittaa sitä, että se ei ole niin kuin läskirengas, mutta ei se ole myöskään plussarengas. Ja se myös tarkoittaa sitä, että näitä renkaita ei oikein ole saatavilla. Eli ei ole hyviä nappularenkaita, eikä ole nastarenkaita. Joten tavallaan nuo asiat, mitä mä sanoin tuosta talvisuoriutumiskyvystä, niin ei välttämättä päde tähän sähköpyörään ainakaan niin paljon. Toki mä voisin ajatella nimenomaan, että jos sä ostat tämmöistä Chengmiloa, niin sä pyrit pysymään siinä budjettihintaluokassa ja sä olisit mahdollisesti valmis tekemään itse nastarenkaas, mutta kun ei ole niitä hyviä nappularenkaita saatavilla, niin tämmöiseen sähköpyörään se on vaan aika hankalaa. Mä en tiedä, saisiko tähän ehkä 4 tuumaa leveät renkaat asennettu mahdollisesti, mutta mä en tiedä, miten se niinku oikein istuisi tuohon tavallaan, kun toi vanne on niinku vähän lyhyempi tai kapeampi, niin mä en oikein siitä tiedä. Joten se on mulle oikeasti todella iso miinus, että ei oikeastaan talvella tällä on hirveän hyvä ajaa. Nyt toki on ollut näin sulaa, niin tällä voi helposti ajella, mutta jos tulee jäätä ja semmoista, niin aika lailla käyttökelvoton silloin. Etumoottorihan tuo tähän pyörään ehdottomasti lisää painoa, mutta tämmöisissä 25 plus vauhdeissa, niin se kyllä tasapainottaa kans tätä pyörää aika kivasti. Se tuntuu, että se vähän auttaa tuossa ohjattavuudessakin, hoppa, mikä on vähän yllättävää, mutta sitten ehdottomasti, jos me hiljennetään vauhtia, niin silloin tavallaan tämmöiset pienet liikkeet voi tuntua vähän raskaammilta ja vaikeammilta tehdä, että kun siellä on enemmän sitä massaa nimenomaan, mitä sun pitää liikutella, että jos niin kuin kaupungissa ajelee enemmän, niin tää voi olla vähän semmonen raskaampi sähköpyörä siihen, mutta jos on tämmöisiä pidempiä vaanoja, niin tämmöisellä tää ehdottomasti tuntuu paljon kivemmalta ajella ja ohjata ylipäätänsä, että on vähän helpompi siirrellä tämän pyörän massaa sitten, koska se on kans vähän jaottunut silleen. Joku varmaan voi olla tosi innokkaana kommentoimassa jo sinne videon alle, kuinka tässä on yli 1000 wattin moottori, niin silloinhan tää pitäisi rekisteröidä mopoksi. Ja siihen mä haluan nimenomaan vähän avata tämmöistä keskustelua, koska tämän pyörän mukana tulee siis 2 tarraa. Ja niissä tarroissa on moottorimerkinnät 250 wattin moottoreille. Eli jos sä asentaisit tarrat näihin moottoreihin, niin periaatteessa on aika lailla mahdoton todistaa, etteikö noita moottoreita olisi vaihdettu 250 wattin moottoreihin. Mikä silloin taas tavallaan tarkoittaisi sitä, että tämä sähköpyörä kuuluisi L1E-A ajoneuvoluokkaan, koska tämä painaa siis painaa yli 25 kilogrammaa ja siinä olisi yli 250 wattin moottorit, mutta alle 1000 wattin nominaalitehoiset moottorit, koska piikkitehoja nimenomaan ei ole rajoitettu ollenkaan siis näissä laissa. Eli esimerkiksi otetaan esimerkiksi vaikka semmoinen 250 wattin moottori, niin niistä tulee jopa piikkitehoa 1300 wattia, joten ei ole mitenkään epärealistista ajatella, että tässä olisi 250 wattin moottoria, mistä tulisi noin 2000 wattia piikkitehoa. Joten tämä nimenomaan mun mielestä herättää semmoisen mielenkiintoisen kysymyksen, että mitä mieltä te oikeasti ootte siitä, että pitäisikö mahdollisesti piikkitehoja jotenkin rajoittaa vai pitäisikö vääntölukua rajoittaa vai onko sillä yhtään mitään väliä. Joten erittäin mielelläni mä kuulisin teidän kommentteja tähän aiheeseen, koska tämä on aika moniulotteinen aihe ja nimenomaan, että onko sillä mitään väliä. Koska oishan se mun mielestä aika kätevää tavallaan, että mun ei tarvitsisi nyt vaihtaa tähän näitä moottoreita, kuten minä olen ehdottomasti vaihtanut tähän 250 wattin moottoria, jotta mä voin tällä tieliikenteessä ajaa. Mutta oishan se kiva, että sitä ei tarvitsisi tehdä. Joten jätä ihmeessä kommenttia, mitä mieltä sä oikeastaan oot tästä aiheesta. Chengmilo on ehdottomasti parantanut nimenomaan jousituksen tuntumaa. Ei välttämättä ehkä laatua, mutta siis se, että toi keskijousitus oikeasti tuntuu tekevänkin tällä kertaa jotain, että silloin niissä aikaisemmissa malleissa niin se on ollut tosi jäykkä ja mun painoiselle kuskille se ei ole ei siitä ollut oikein mitään hyötyä välttämättä, ainakaan iloa
niin tässä ehdottomasti siinä on parannettu merkittävästi sitä tuntumaa. Ja siis jarruthan tässä on nimenomaan noin Tektron-kopiot näyttäisi olevan. Musta tuntuu, että varmaan toi takajarru itse asiassa pitäisi ilmata, että se oikeesti jarruttaisi kunnolla. Siinä tuntuu olevan just vähän semmoista ekstra liikettä siellä, mikä tuntuu vähän semmoiselta, että ei ihan maksimitehoja kyllä saa purettua ja sitten se vähän niinku häipyy siinä kans kun jarruttaa. Sitten ylipäätään niinku jarrutusteho on vähän ehkä heikomman puolen, mikä on niinku tämmöisessä tuplamoottorisessa sähköpyörässä. Ei ehkä ihan se optimaalein, mutta no joka tapauksessa. Jos aiot tämmösen ostaa, että itse pitäähän näitä tietenkin huoltaa, ei välttämättä löydy huoltoja näille. Mutta joka tapauksessa kaasukahvaa löytyy, mikä on valmiiksi asennettuna tässä paketin mukana. Se on ihan kiva näyttö, suhteellisen selkeä, se on helppo lukea jopa kirkkaallakin säällä, mutta meillä ei ihan hirveästi mitään kirkkaita säitä on näkynyt täällä. Mutta siitä näkyy tosiaan toi avustustaso 1–5, matkamäärä, kokonaiskilometrimäärä, maksiminopeus ja keskinopeus niin käynnistämisen jälkeen, eli ei mitenkään ihan hirveän laajasti näy, ja sitten akku näkyy vaan tuollaisena 4 pykälänä, sori, mitä se on? 6? Eikö nyt 6? 5 pykälää näkyy siitä, ja mitä mä nyt tuossa toimintasädettä vähän testailin tällä 48 voltin 18,5 amperitunnin akulla, niin toimintasädettä mä saan tämmösinä pakkaskeleina, mitä tuossa oli, niin semmonen 50 kilometriä suurin piirtein. Mä vedin aika isolla avustuksen. En vetänyt tuplamoottoreilla, eli jos vetäisi tuplamoottoreilla ja vähän kovempaa, niin musta tuntuu, että se tippuu siihen 30 ja 35 kilometrin välille, jopa ehkä vähän vähemmän, jos lisää tuota nopeutta. Löytyy niinku integroitu etuvalo, mikä ottaa virtaansa suoraan tuolta akulta. Takavaloa valitettavasti ei oo, ja semmonenhan kannattaa tosiaan ehdottomasti hommaa, jos talvella aiot ajaa, koska sehän on nykyään vaatimuksissakin, että pitää olla takavalo, ei riitä pelkästään heijastin enää. Ja ylipäätään se on hyvä turvallisuutta lisätä. Tää on nopeussensorilla varustettu, eli polin avustustuntumaa ei välttämättä oikeastaan ole, mutta se tekee ton samaan aikaan tästä pyörästä semmosen aika kasuaalin ja helpon pyöräillä, että sun ei tarvii hirveästi laittaa tai käytännössä ollenkaan omia voimia alas, jos sä et haluu. Tosta löytyy torvi. Se on kova ääninen, mutta se on kohdistettu suoraan sua päin. Ajoasento tuntuu hyvältä, ihan hirveästi yli 178 senttimetriselle kuskille en tätä suosittelisi. Musta tuntuu, että se alkaisi tuntua vähän pieneltä nimenomaan. Tää varmaan sovisi jopa 165 senttisille, koska toi stemmi on aika pitkä, että jos ton stemmin lyhentäisi, ottaisi jonkun pienemmän palan siihen, niin sitten tää sopisikin varmaan. Mutta ajon mukavuus tuntuu silleen hintaisekseen oikeesti aika miellyttävältä. Ei mulla oikeastaan ole mitään valittamista tämmöisestä. Kilometrejäkin mulle kertynyt suhteellisen nopeasti tästä muutamassa päivässä 105. Näyttäisi nyt mittarissa olevan täynnä. Mulla on ollut ihan kiva lähteä täällä pyöräilemään ja mä kävin vetää semmosen vähän isommankin loopin, kävin Lahdessa kanssa pyöräilemään ja semmoista. Niin, siis se suoriutuu kyllä pääsääntöisesti melkein mistä vaan. Mutta just toi talvi, jää on tänne pyörän heikkous, kun ei saa niitä nastarenkaita. Niin, mut jos pääsääntöisesti teet anyways niin kesäisin, keväisin, syksyisin ja et tykkää talvipyöräilystä, niin silloinhan se ei oo edes mikään ongelma. Nopeus on myös aihe, mikä monia puhututtaa sähköpyörissä. Eli tästähän pystyy säätämään sitä nopeutta, painolla plussa ja miinusta ja sitten pääsee sinne asetusnavigointiin ja sieltä P03-asetukseen ja siitä voit sitten säätää sitä nopeutta, jos haluat mennä vähän kovempaa tai hitaampaa vauhtia. Ja siihen just vähän sitä, että mä kyllä itse ainakin käyttäisin mielelläni sitä autoilulogiikkaa, eli jos sä autolla ikinä ajat ylinopeutta, kuten varmasti monet voi semmoista pientä ylinopeutta harrastella välillä, niin onko se sitten kuinka väärin ajella jossain tyhjällä kelvillä hieman yli 25 kilometriä tunnissa? Nämä on näitä omia moraalisia kysymyksiä, mitä sä voit pohtia. Ja mun mielestä se on ihan kiva kuitenkin, että sähköpyörässä on se valinta,
että se voisi mennä mahdollisesti vähän kovempaa. Jos sulla on jotain kysyttävää, niin jätä ihmeessä kommenttia tonne videon alle, niin mä vastaan sit niin parhaani mukaan. Ja käytä ihmeessä sitä koodia MANAATTI, niin saat ekstra 7% alennusta, jos se kiinnostaa ostaa tämmönen pyörä. Niin nähdään seuraavassa videossa uudestaan sähköpyörien parissa.